Hyvää päivää, Bruseni. Se on torstain päivä. En tapahtu vaikka mitään, nyt en kertoa siitä. Parempi on, että et tiedä kaikkea elämästä, niin. Mä olen tänne merkin tehdä. No, en tiedä vielä. Joo, uusi päivä tosissa käynnissä, lähti käyntiin ja näin. Mutta mä toivotan kaikille hyvää torstainpäivää ja palataan videoita iheille. Moikka!